Moi, huomenna on työpäivä. Tänään on maanantai ja tänään mulla oli vielä vapaa päivä töistä. Huomenna töihin, mutta mennäänpä suoraan asiaan. Mä aion huomenna katsoa Batmanin, eli The Dark Knight, suomeksi Yön ritari. Tässä tää on tuttu kaikille. Ja juoni on Batman Roger Brown yrittää tuhota Gothamin järjestyneen rikollisuuden rikospoliisi Jim Coronin ja piirisyttä Harvey Dentin kanssa. Mutta pian kolmikko ahdisee rikollisneron jokeri, joka syöksee Gothamin anarkiaan ja pakottaa Batmanin tasapainoilemaan sankarin ja itse valtaisen järjestysvalvon roolien häijyvällä raja-alueella.